heti saunan lämmitykseen ennen kuin aurinko laskee. Mihinköhän sen kirveen tuuppasin? Hyvä kun tsekkasin, pitääpä tyhjät. Missä se tuhkaämpäri taas olikaan? Pihalla, pihalla. Kirves! Joku sen pöllin kun hakkaisi saunapuiksi. Liian kiireellä. Parempi tähdätä hetkiä kerralla, perkele. Liian kiireellä. Parempi tähdätä hetkiä kerralla, perkele. Liian kiireellä. Parempi tähdätä hetkiä kerralla, perkele. Sitten saunalle. Metriä sekunnissa. Päivällä pohjoisessa 35 metriä sekunnissa. Vettä pitää kantaa ennen kuin tästä sauna alkaa. Se pitää lähteä vettä nostamaan tuolta laiturin nokasta. Ja laiturin nokkaa vettä nostelemaan. Se olikin siinä. Tästä tulee ihan tarpeeksi kuumaa kylpyvettä. Millä toinen ämpärillinen tuonne varmaan mahtunee. No niin, nyt on vettä. Pökköä pesään. Tulitikut. Pesähän nekin. Peltiä kiinni.